Onko tänään vähän huono nettiyhteys? Mila tipahti sieltä myös pois. Joo, mennään ensin aikatauluihin. Ja täällä on meillä nyt aika sanoa ja mennään vielä takaisin tuohon edelliselle sivulle. Ja katsotaan, Mila varmaan tulee sieltä hetken kuluttua takaisin, mutta iso kysymyssana on milloin. Ja kun puhutaan aikatauluista, niin meillä on vuoden ajat, meillä on kuukaudet, sitten on viikonpäivät, juhlapäivät ja sitten on viikko ja sitten on vuorokauden ajat. Mutta kaikkia näitä tai kaikista näistä sä voit kysyä, milloin. Milloin esimerkiksi vaikka, milloin sä nukut paljon, jos on joku aika. Milloin sä nukut paljon? Onko erilaista esimerkiksi kesällä ja talvella? Milloin sä nukut paljon? Joo, siis talvella, joo. Joo, talvella enemmän Niin, ehkä kuin. joo, enemmän, joo, aika. Joo. Ja sitten jos me kysytään kuukausista, niin missä kuussa, esimerkiksi Remia, voin kysyä sinulta, että missä kuussa sä olet syntynyt? Huhtikuussa. Huhtikuussa. Ah, Joo. okei. Joo. Huhtikuussa keväällä. Joo, Keväällä, joo. Kyllä, joo. No sitten, ootko tao aamu- vai iltaihminen? aamuihminen. Okei, miksi? En tiedä, onko sitä minä luonnollisesti väsy on kello 9 jälkeen ja sitten joskus nousi, tai jo, ei nousi, mutta joskus heräsin kello 4 aikana, 5 aikana. Ja sitten luonnollisesti minä iltaan menen nukkumaan. Joo. Joo, eli sulla on semmoinen aika Aikaisemmin. luonnollinen rytmi ja se on, Joo. mä luulen, että se on ihmiselle aika hyvä, että jos on luonnollisesti sellainen rytmi. Entäs Mila ja Remia, oletteko te aamu- vai iltaihmisiä? Joo, aamu ihmisiä. Joo, mihin aikaan tavallisesti heräät? Tavallaan sitten kun mä menin toiseen tai harjoitteluun tai ja kouluun, mä heräsin kello 6. Joo. Koska mä haluan vähän voimistella ten teitä. Okei. Ja, Joo. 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 Eikä ole vaikeaa herätä 6:lta sulle. Ei, joo, ei, koska mä joskus mä lai, mä, I mean, joka päivä laitoin herätyskello, mutta mä heräsin ennen herätyskello soita. Okei, joo, eli sä heräät myös luonnollisesti. Minä Joo. en koskaan herää luonnollisesti aamulla aikaisin, että Joo. mun normaali rytmi on sellainen, mä olen illan virkku ja mä tykkään, mun paras aika on tosi myöhään illalla. Olen aktiivisin illalla ja yöllä myös. Ja aamut ovat vaikeita, jos Niin, täytyy joo. herätä tosi aikaisin. Aa, Remia, minä sä. myös. Joo. Minä myös. Mä kerron, että minä ja Remia on sama kuussa syntymäpäivä. Joo, kyllä. Okei, joo. joo. Ja, joo. Eli sä olet myös syntynyt. No missä kuussa ja minä päivänä, Mila, sä olet syntynyt? Se on 23. huhtikuussa Joo, keivalla. joo, joo. Joo, ja nyt mä laitan tähän 23. huhtikuuta, koska siinä on numero. Ja sitten jos ei ole tuota numeroa, niin sitten huhtikuussa.
laitetaan vielä tuohon T-paikalleen, niin joo, eli joo, aika hauska. Teillä on sama syntymäpäivä. Joo. Joo, mulla on sitten toukokuussa Oh, synttärit. Okei. Okay. Joo. Milloin tau sulla on? Joo, minä olen syntynyt maaliskuussa. Okei. 20. päivä, joo. Joo, 20. maaliskuuta. Niin, sulla on kohta synttärit. 20. maaliskuuta tai sitten, jos on vain kuukausi, niin maaliskuussa. Joo, ja mulla on toukokuussa. Voisiko minä kysyä, tämä olen syntynyt, onko se jatkuvasti syntymisessä tilanteessa? Se, joo, se tarkoittaa, se on ihan sama, jos puhutte englantia, teistä moni puhuu englantia, niin se on, jos sä olet vielä elossa, eli sun elämä Joo, jatkuu, okei. Okay. niin silloin siitä syystä me käytetään perfektiä siinä, että mä olen syntynyt vaikka, no toukokuussa. Mutta sitten jos mä haluan laittaa tähän sen vuosiluvun, eli vaikka mä olen syntynyt, minä vuonna sä olet syntynyt. Ei tarvi sanoa totta, jos et halua. 76 vaikka. Joo, vuonna 76. Niin sä voit sanoa, että mä olen syntynyt vuonna 76. Tai sitten... Olet nuori kuin minä. Joo. Tämä on fiksa. Ja olen kolme vuotta vanha. Joo, olen 3 vuotta vanhempi. Vanhempi, joo. Joo, sä olet nuorempi kuin mä. Olen 3 vuotta vanhempi. Joo. Älä usko kaikki. Niin. Joo, eikä tarvi... Naiset saa sanoa ihan mitä haluaa. Joo. Mä olen syntynyt vuonna 76, mutta sitten jos sä sanot, että mä synnyin okay. vuonna 1976, niin silloin sun fokus on tässä vuodessa. Sekin on mahdollista. Joskus voi sanoa, että mä olen syntynyt ja, tai sitten mä synnyin, mutta tämä laittaa sen painopisteen, että mulle on tosi tärkeää nyt informoida, että se vuosi oli 1976. Ja jos sä sanot, että mä olen syntynyt vuonna 76, niin sit sä puhut enemmän elämän kokonaisuudesta ja sä haluat informoida, että se vuosi ei ole nyt niin tärkeä, vaan se mun elämä, että se mun elämä jatkuu vielä ja mä olen vielä elossa. Eli voi käyttää molempia tässä. Okei. Okay. Ja opettaja, mä huomataan, että huhtikuuta ei ole huhtikuussa. Joo, nyt taas sama homma kuin tuolla aikaisemmin, niin kun sulla on numero, aina kun sulla on päivän numero, niin sitten tulee toi ta. Okei. Okay. Ja sitten kun on kuukausi yksin, niin silloin on sa. Ja mulla on se täällä, mulla on täällä tämmöinen kartta, niin sä näet sen, se on tässä myös samalla tavalla. Että tuossa on numero 12. elokuuta, mutta sitten kaikki kuukaudet yksi sana vaan ilman numeroa, niin silloin siellä on toi sa. Joo, kiitos. Hyvä. Joo. Sitten täällä on myös, tässä kartassa on, muistatko minä päivänä, minä viikon päivänä olet syntynyt? Oletko maanantai-lapsi vai lauantai-lapsi? Voin Onko tiedä, äiti kertonut? En muista. Ei ole ja en ei. Tiedä. Joo. Ja mun äiti ei ole kertonut. Joo, ja meillä vielä tämmöinen kuukalenterin mukaan meitä synnypäivä lasketaan. Sitten se on vielä vaikeampaa. Joo, joo. Ja kukaan ei voi sitä oikeasti itse muistaa, mutta se voi olla
Mä en ole ihan varma, mutta jos mä muistan oikein, niin mä olen syntynyt lauantaina. Ah, okei. Okay. Hyvä Mutta en ole, muistaa. Yeah. joo, en ole ihan, äiti on ehkä kertonut joskus, en ole ihan 100% varma. Okei. Mutta jos meillä on joku viikonpäivä tai juhlapäivä, joulu, viikonloppu tai sitten sanavuosi, niin sitten me käytetään na. Eli Ah, joo. kuukaudet sa, ja sitten kun meillä on viikonpäivä, Aina, joo. maanantaina, jouluna, Minä vaan. vuonna, eli täällä meillä on vuonna 76. Sitten tulee toi na sinne. Mutta sitten meillä viikko on normaalisti aina viikolla, ensi viikolla, tällä viikolla. Milloin, Mila, sun työharjoittelu loppuu? Se oli toukokuussa, Joo, mutta siihen minä loppuu. en tiedä, mitä päiväsi on. Joo, toukokuussa. Eli Joo. toukokuussa vasta, joo. Ja milloin se alkaa? Se oli viime vuonna ilokuussa. Joo, viime vuonna ja elokuussa. Joo. Joo. No, tapahtuiko jotain? Mitä Remia sä teit viime viikolla? Viime viikolla. Viime viikolla oli joulu. Kyllä. Joo. Teitkö? Joo, juhlin paljon. Juhlin paljon, kyllä. Joo. Ihana, Viime, joo. niin, viime viikolla. Ja viime viikolla oli jouluviikko. Juhlimme varmaan kaikki paljon viime viikolla. Monella oli ehkä loma. Jos meillä on tämä viikkosana, niin sitten tulee normaalisti la. Ei oikein ole sellaisia lauseita, missä meidän tarvitsisi sanoa viikossa. No, viikossa on 7 päivää, silloin me voidaan sanoa sa, mutta normaalisti aina la. Viime viikolla, tällä viikolla siirretään palaveria yhdellä viikolla, niin se on melkein aina on la. No, milloin sä nukut? Mä olin iltaihminen. Nukuin vähän myöhässä. Juttuaikana mä odotan suomen kieli tunti. Niin, nyt meillä on suomen kielen tunti sun nukkuma-aikana. Joo, kyllä. Joo. Joo, mutta sitten Mutta normaalisti, nukutko normaalisti myös päivällä joskus, koska sä olet sairaanhoitaja? Joo, kun mulla on jolla vuoro, sitten jälkeen päivä mä menen nukkumaan päivällä. Joo, joo. Onko helppoa, kun millainen, onko sun vaikea tai helppo vaihtaa rytmiä? Joskus nukut yöllä, joskus nukut päivällä. Joo, se on vaikea, jos mä nukun päivällä, sitten se on vaikea nukun yöllä, Joo. koska nukun rytmi vaihtaa. Joo. Joo. Miten se menee Intiassa? Onko se niin, että on monta yövuoroa samalla viikolla? Kuinka monta yötä on?
niin kuin yhdessä? Ennenpä. Suomessa menee esimerkiksi sillä tavalla, että voi olla 4 päivää päivävuoroa ja sitten voi olla vapaapäivä ja sitten voi olla vaikka 2 tai 3 yövuoroa ja sitten voi olla 2 vapaapäivää. Mutta millainen se on Intiassa? Onko esimerkiksi yksi viikko, onko vain yövuoro? Meille on kolme päivävuoro. Sitten mulle on yksi vapaa päivä. Sitten illavuoro kolme päivä. Sen jälkeen meillä on 2 yövuoro. Ahaa. Joo, eli koko ajan täytyy vaihtaa rytmiä. Vaihtaa rytmiä, joo. Joo. Mikä vuoro on sun suosikki? Mun suosikki on iltavuoro. Okei, miksi? Se on, koska voin tehdä kotityöt ja voin auttaa lapset myös. Joo. Se sopii parhaiten. Okei. Joo. Joo. No entäs Mila, jos on kesä, talvi, kevät ja syksy, niin Joo. mistä sä tykkäät eniten? Mikä on sun suosikki? Kesällä. Joo, mitä sä teet kesällä? Kesällä me menemme kesälomaan, joo. Ulkomaissa. Joo, ulkomaille. Eli sä matkustat kesällä. Ulkomaille. Joo. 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 Ei Ja normaalisti talvella. ei, ei, joo. Se on harvoin, kun menemme, kun olemme lomalla. Menen lomalla talvilla sen harvoin. Joo. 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 Miksi kesä on paras aika? Koska se oli mun miehenen työloma. Niin, joo, se on monella se, jos on lomaa töistä, niin se rytmittää elämää aika paljon. Joo. Okei. Joo. No ehkä Taolle vielä näistä. Täällä ylhäällä on sanat. Käytätkö sanoja edellispäivänä tai toissapäivänä tai? Joo, pitää Joo. kehittää enemmän, mutta harvoin piti. Joo, mitä sä teit toissa päivänä? Muistatko? Toisena päivänä, onko se Joo, tänään, tänne kun tuli. eilen ja toisena päivänä? Joo, niin kuin Toissa miinus päivänä. 2 päivää. Joo, -2 päivää. Yritäkö elää tässä ja nyt en muista enää. Mutta joo. Minä olen sellaisessa prosessissa, että vain elää tässä ja nyt. Sinä minä oikeasti en muista enää mitään. Se on toisaalta pelottavaa. No joo, Mulla mutta sehän on... pääni ihan tyhjä. Minä yritän miettiä, okei, mene takaisin. 2 päivää. Joo. Mene takaisin. Mitä oli silloin? Pitää katsoa aika. Joo, mulla on päiväkirja. Sinä pitää lukea sieltä. Mulla on, tiedätkö, ihan sama, ja mä en joskus muista, mitä mä teen 2 tuntia sitten, Niin. koska on aika paljon täytyy fokus siihen, mitä tekee, niin sit kun Joo. joku jää historiaan, niin sitten vain kalenterista voi löytää, Joo, mitä on tehnyt. kalenterista. Ja tai Joo. aamusivuista kyllä Joo. löytyy. Voiko, joo, minä, huomaatko sinä, että
tänään sinne se opin tunni, se aika, se on 5. päivää ensimmäistä päivää, tammikuuta torstaina. Eikö se on se väärin? Minä aina, se on huomenna se 5. päivä. Huomaatko sinä? Niin. Huomaatko sinä? Tarkoitatko siellä meidän Sivulla, tuolla joo. YouTubessa? Aha, joo. Voi olla, mä olen laittanut. Joo, mä Joo, huomataan. okei. Okay. No hyvä, kun Huomasin. osasitte tulla oikeaan aikaan Joo, tänne. minä, että mitä, mikä päivä, Joo, okei. Okay. Se on torstai, oikein. se tänään on torstai, mitä miettii, mutta okei. Okay. No niin, joo. No hyvä, kun tulitte paikalle. Siellä oli, joo. Olen laittanut sinne väärin. No, onko tämä helpompi sanoa, mitä sä teit toissa vuonna? On toisena vuonna ehkä, joo, niin sitten se suuri piirtein, se mitä oli, vaikka kirjaa Joku ehkä iso. julkaistu, iso Niin. tapahtuma kyllä. Joo. Lapsi lähti pois kotoa, tai kirja julkaistu, onko se vuonna 2002, joo, kaunis tämmöinen, no, joo, romaani syntyi, Joo. joo, Joo, eli julkaistu. joo, vuonna 2022. Iso Eli tapahtuma, joo, muistaa. kyllä. Eli lapsi muutti kotoa ja julkaisin kirjan. Joo. Joo, siinä on isoja tapahtumia. Kaksi. Joo. Joo. Tulisiko näistä sanoista, mennään eteenpäin, niin tulisiko näistä sanoista vielä joku, haluatko kysyä tai kokeilla, testata? Miten Joo, ne sen käy? lää kesänä, kuussa, kesä, kesällä, joo, viikolla, viikona, vain pitää muistaa ulkoa, eikö niin? Tämä on vähän siksi tehty tämä kartta, koska tämä on Joo, vähän semmoinen, joo. että täytyy muistaa, että esimerkiksi toi, että täällä on niinku kesällä, talvella, syksyllä. Jos on yksi sana, niin meillä on täällä lä kesällä. Mutta sitten jos meillä on kaksi sanaa, vaikka täällä on ensi kesänä, viime kesänä, tänä kesänä, jos siellä on kaksi sanaa, niin sitten siellä onkin na. Ja se täytyy vaan muistaa. Mä luulen, että monella teillä tulee ihan automaattisesti se aamulla, päivällä, illalla, yöllä. Illalla. Mutta mites jos on tämä aamu tai eilen aamu? Kesällä Samalla. minä haluaisin tehdä jotakin, että kesänä minä teen oikeassa asiaa. Tai kesällä vai kesänä. Kumpi on Minä oikein? haluan. Niin, kesällä minä menen Lappiin. Ensi kesänä on minä menen Lappiin. Kesällä minä haluaisin kasvata puutarhaa. Haluaisin. Onko se kesällä? Kesällä vai kesänä? Yksi sana. La. La. Joo. Kaksi sanaa. Na. Joo. Eli kesällä. Mutta tänä kesänä, Oh, viime tänään kesä. kesänä, Mitä jos ensi kesänä sama. minä menen Lappiin? Kaksi sanaa, ensi kesänä, Joo. taas tulee palloja meille. Sama koskee aamua. Aamulla, yksi sana, aamulla. Mä syön aina kaurapuuroa ja tänä aamuna join Okei. myös kahvia. Jos yleisesti sanotaan siis aamulla, mutta jos on se tänään tai huomenna tai Kyllä, kyllä. ennen, okei. Joo, Sitten se on joo. se tietty Se minä on, aikana. kyllä, toi na on tarkka. Joo, okei, joo. Siinä on, ja se kaksi sanaa, se on myös niinku tarkka. Sä annat enemmän informaatiota silloin. Na. Eli nämä on. Siksi on toi kartta, että olisi helpompi muistaa. Mä en tiedä, jos sinulla on näkömuisti, niin ehkä Joo. muistat tämän kartan. Joo. Sitten voi sanoa, kesällä yleensä minä menen Lapiin. Tänä kesänä
Minä en mene. Joo. Okei, Näin. selvä. Joo. Kiitos. Tänä päivänä mä on kesänä päivänä. Onko se hyvä? Joo, sä voit sanoa, että kesäpäivänä. Kesäpäivänä. Onko? Kesäpäivänä. Tai sitten jos on, onko yksi päivä? Haluatko sanoa Ei yksi voi. päivä vai yleensä? Yleensä kesällä. Joo. Sit sun pitää sanoa niin kun, no sä voit sanoa tämä myös monikossa. Kesäpäivinä olisi sitten, tämä on, niin kun, tää on yksi kappale ja sitten tämä on niin kun, kaikki tai monta. Niin. Mutta sitten jos haluat sanoa, että yleensä kesällä, Yleensä. niin kesällä. Yleensä kesällä. Näin. Kaikki on ok, mutta kaikki. kesäpäivänä, yhtenä kesäpäivänä, tämä on niinku tosi tarkka. Ja sitten yleensä kesäpäivinä, niin silloin se on vähän yleisempi, mutta kesällä ja sitten kesällä, sit voisi sanoa vaikka päivisin. Toi on myös kesällä päivisin päiväaikaan, eli ei yöllä, vaan päivisin. Mutta mä sanoisin ehkä, jos se on niin kuin yleensä kesällä, niin mä sanoisin vaan kesällä. Kyllä. Joo. Se on vähän sellainen viidakko. Viidakko, jungle. Se on. Täällä on vielä lisää näitä sanoja, mut me mennään ehkä nyt jo suoraan tänne tilanteisiin. Ja täällä on 10 tilannetta. Me voidaan valita näistä ja ehkä sä voit käyttää juuri noita sanoja, joita me äsken katsottiin. Voit valita täältä sulle tilanteen, mistä haluat puhua, tai voidaan mennä järjestyksessä. Niin mitä sä sanot, jos sä haluat, esimerkiksi ykkönen, jos sä haluat peruuttaa sun ajan varauksen? Tarvitset aikasanoja. Joo, Remia, sä voit aloittaa. Mitä sanot? Sulla. Moi. Mä haluan peruuttaa mun ajauksen, koska sen ajat ei ole sopi minulle. Voitko vaihtaa tämä aja huomenna kello 10 aamulla? Joo, hyvä. Ja nyt me saatiin tässä jo aamulla kello 10 ja sitten mä laitoin tähän, voitko vaihtaa huomiselle? Eli vaihdetaan se niin kuin eteenpäin. Joo. Hyvä. Hienoa. Kiitos. Mennäänkö järjestyksessä vai onko Tao, Mila, onko sinulla joku? Joo. Okei. Hei. Mulla on ajaa varuus huomiselle päivälle, mutta nyt minulla on kova flunssa. Minusta on parempi jäädä kotiin. Voiko tämä aika vaihtaa toiselle päivälle? Voiko aikaa
vaihtaa vaihtaa toiselle päivälle, toista. tai onko sulla ehdotusta, että mikä päivä se voisi olla? Joo, vaikka perjantaina sama aika kello 10. Sama aikaan, joo, kello 10. Okei, joo. Siinä oli myös monta aikasanaa. Toikin on hyvä jäädä kotiin, on parempi jäädä kotiin. Voinko vaihtaa aikaa toiselle päivälle, vaikka perjantaille 10:ltä? Joo, se on. Ja huomiselle päivälle myöskin. Joo. Okei. Joo. Onko kolme ja olet? Anteeksi. Okei, joo. Kolme ja. Joo, jos Okei, Mila järjestä, otat, okei. joo, voit ottaa kolmosen. Joo, Joo. okei. Sillä olin varma, että mä unohdun. Esimerkiksi mä untanut ajan. Joo. Like forgot, yeah. Joo. Meillä on Okay. ehkä tapaaminen ja sä unohdit ja nyt sä haluat tarkistaa, milloin Joo, okei. meidän Okay. piti Joo, mä, tavata. joo. Joo, moi kaveri, soitan täällä, koska minä ei ole varma, milloin sinun syntymäpäivä, Julia. Voitko kerron taas mulle. Joo. Joo. Voisitko lisätä vielä jonkun ehdotuksen, joku aikasana vielä, että ehkä sä voit kysyä, että oliko se? Oliko se maanantaina kello 12? Onko oikein vai? Joo. Silloin me saadaan tähän aikasana, eli maanantaina kello 12. Hyvä. Joo. Okei, yeah. Joo. En ole varma, milloin sun synttärijuhla on. Voitko sä kertoa uudestaan? Joo, uudistan, joo. Joo. Oliko se maanantaina kello 12? Moi Esra, tervetuloa mukaan. Katsoitko, mä olin laittanut väärän päivämäärän sinne YouTubeen. Pystytkö puhumaan? Ehkä myöhemmin. No niin, sit olisi nelonen. Ottaaks Remia nelosen? Eli meillä on kokous, meillä on palaveri, mutta sä et ole ihan varma, milloin ja missä tämä palaveri on. Nyt sä lähetät minulle WhatsApp-viestin. Mitä viestissä on? Ja ääniviesti. Onko se tapahtunut? Joo, palaveri, meeting. Se on Joo. palaveri tai kokous. Joo. Onko meillä on meillä on palveri ja minä, onko selittää toista, en ymmärrä. Joo, eli sä vaan haluat tietää, milloin ja missä palaveri on. Mutta sä Oh, tarkistat. joo. Moi. Mä katsoin kutsun huomenna palverin viesti. Mä haluan kysyä sinulta, milloin palveri on. Onko tämä palveri on työpaikalle? Joo, milloin mä haluan
Kyllä. Kuinka monta tunti on tämä palveri? Joo, kuinka monta, toi on hyvä, kuinka monta tuntia tai On. sitten kuinka pitkä tai Saa aika. joo, kuinka pitkä palaveri on tai sitten sit yksi kysymys voisi olla tuossa, että kuinka kauan se kestää. Oh, kyllä. Joo, kaikki on hyviä. Kuinka monta tuntia tai kuinka pitkä palaveri on? Me saatiin tähän taas monta hyvää aikasanaa lisää. Eli katsotaas. Mä haluan kysyä milloin. Milloin mä voin tulla? Kuinka monta tuntia, kuinka pitkä se on tai kuinka kauan se kestää? Kaikki sopii. Joo, hyvä. Joo, otaks Tao Vitosen. Joo. Kerro ystävällisesti, missä ja milloin olit, mitä hasun. Joo. Hei, Ella. Minä olen täällä Kalasataman juhlatilaisuudessa. Täällä on paljon ihmisiä ja meloissa ja kuitenkin ihan hauskaa minusta. Ja ihan hullua ihmiset pukeutuu niin outoisti ja mustaisiin vaateisiin. Ja naamat, onko meikka, naamat meikkautui kummitukseen Okei. naamassa. Miten sanotaan naamat? Ovat. Okei. Joo, tuli käymään. On hauskaa. Kannata tulla. Joo. Tule käymään. Täällä on. Saatko jonkun aikasanan tähän vielä? Oh, tuli käymään. Tämä tapahtuma on se 5. päivää. Oh, seuraava tahdon vielä. Oh, huomenna jatkaa. Huomenna lauantaina kello 10 alkaa jatkaa uudestaan sama menekkiä. Joo. Huomenna lauantaina se jatkuu Joo. uudestaan. Joo. Joo. Tule käymään. Täällä on hauskaa. Ja juhlatila, joskus aika ja paikkasanat, ne on tosi lähellä toisiaan. Ja mä olen joskus, kun opiskelin, niin mä tutkin lastenkieltä. Niin lapset oppii aika- ja paikkasanoja niin kuin hyvin samalla tavalla ja tosi lähellä. Niin esimerkiksi tuossa, mä olen täällä Kalasataman juhlatilaisuudessa, niin tämä on melkein aikasana, mutta ei ihan. Se voisi olla vaikka juhlatilaisuus, se on paikka kyllä, mutta se on sen tilaisuuden nimi. Ja ihmiset pukeutuvat oudosti. Ja naamat on meikattu kummituksiksi. No On joo, meikattu. joo. Tai sitten he ovat meikanneet naaman ja näyttävät kummituksilta tai joo, mutta voi olla näin. Mutta huomenna lauantaina tämä juhla jatkuu uudestaan. Se on hyvä. Okei. Joo. Onko Mila sitten? Kutonen. Joo. Mulla on lomamatkalle New Yorkiin. Ja mä lennän maanantaina kello 1 päivällä. Ja mä tulin takaisin, mä palan takaisin päivä 15.
15. päivä. 15. päivä, joo. Joo. Maanantaina. Okei, joo. Eli sä olet nyt lähdössä lomalle ja sä lähdet maanantaina 1 ja palaan takaisin. Puhekielessä me sanotaan kyllä, että niinku 15. päivä maanantaina, Okei, mutta sit mä kirjoitin tähän nyt 15. päivänä maanantaina. Mutta puhekielessä ihan hyvin voi sanoa, että 15. päivä maanantaina. Joo, okei. Hyvä. Nyt mä kysyn vielä Esraa, haluatko sä tulla mukaan? En ole ihan varma, onko sulla mikrofoni käytössä nyt. Ehkä ei. Joo, ei ole. No, joo, hyvä. Siinä on vielä muutama, mutta ehkä me otetaan vielä täällä. Meillä on 15 minuuttia aikaa, niin voit valita täältä yhden kertomisen. Voit kertoa, mihin sun aika menee, tai sit voit kertoa vähän sun arkipäivän rutiineista, jos sulla on jotain sellaista, missä sä voisit käyttää erilaisia aikasanoja, tai sit sä voit kertoa viikonlopusta, vapaa-päivästä, lomapäivästä. Mutta ajatus on, että sä käyttäisit mahdollisimman paljon näitä aikasanoja. Mä voisin ottaa vaikka täältä screenshotin, niin näette samaan aikaan. Tuolla on näitä. Niin sä voit vähän hetken aikaa katsoa. Sitten täällä on mielipiteitä vielä aikatauluista. Jos on liian paljon aikatauluja, niin tappaako ne luovuuden? Vaikuttaako se siihen, että voitko olla yhtä luova, jos sulla on kalenteri ihan täynnä tapahtumia? Tai tuleeko aikatauluista riitaa? Ehkä perheenjäsenten kesken, onko toinen sellainen, että hän haluaa olla aina ajoissa ja toinen myöhästyy usein? Onko joku pankki tai kauppa tai posti vaikeasti auki, sä et koskaan ehdi sinne. Tykkäätkö, tuossa on yksi ylimääräinen A, tykkäätkö aikatauluista? Tai sitten haluatko kommentoida aikakulttuuria? Onko aikakulttuuri erilainen sun kotimaassa ja Suomessa? Ja sitten aika moni käyttää kännykkää kellona, tai sitten voi olla erilaisia digitaalisia kelloja, mutta on sellaisia ihmisiä, jotka rakastaa vanhanaikaisia kelloja, niin jos sä haluat kommentoida sitä. Nyt voit ihan vähän katsoa, onko täällä tai täällä sulle sopiva puheenvuoro. Ja kun sulla on ajatus valmiina, mistä sä haluat puhua, niin sano. Ja tuolla on oikealla puolella, tässä on niitä sanoja, joita voit käyttää esimerkiksi. Ja saa kysyä, jos haluatko Remia aloittaa? Mä yritän kertoa minne. Joo, mikä näistä? Mitä puhut? No. Arkipäivä. Joo, okei. Hyvä. Ole hyvä. Yleensä mä herän kello 6 aamulla. Sitten mä menin menen leittään aamupala keittiössä. Yleensä mä teen riisipuroja jogurttia aamulla.
koska mun lapset ovat sorry, lapset pitävät risipuro. Me syömme aamupala yhdessä. Sitten lapset menevät kouluun ja mieheni menen töihin. Joo. Jos mulla on aamuvuoro, mä myös menen töihin. Yleensä mä tulen toista takaisin kello 2 iltapäivällä. Sitten mä autan lapset tehdä kotitehtävät. Sitten me menevät ulkona lapsen kanssa ja harjoittele jotakin en tiedä. Some place. Johonkin paikka, jossakin paikassa. Ehkä harjoittelemme jotakin. Exercise. Joo, joo. No sit voi sanoa vaikka teemme harjoituksia. Harjoitukset. Okay. Joo. Sitten on illalla me katsomme televisio yhdessä ja keskustelemme tämän päivän asiat yhdessä. Ja sitten lapset katsovat televisio. Joo. Yleensä me menemme nukumaan kello 10, mutta jos minulla on jotakin kotitehtäviä, sitten mä menen vähän myöhään nukumaan. Joo. Joo, okei. Okay. Joo, katsotaan, täällä on 6 aamulla ja taas aamulla. Toi sitten, se ei ole aikasana sellaisenaan, mutta hyvin usein sen avulla voidaan kertoa aikajärjestystä. Joo, ja sitten 2 iltapäivällä ja illalla, ja tuonne laitetaan pieni korjaus, keskustelemme päivän asioista yhdessä. Joo. Yleensä, sekin on, se liittyy aikaan, yleensä me mennään nukkumaan 10 ja sitten mä menen vähän myöhemmin nukkumaan. Joo. Tarkoitatko näillä kotitehtävillä, onko ne niin kuin koulutehtäviä vai kotitöitä? Nyt kun ikään mä harjoittelen jo suomen kieli, mä harjoittelen vähän suomen kieli, jolla jos joo, joo. Joo, että ne ei ole niin kuin, kukaan ei anna sulle, vaan sä harjoittelet itsenäisesti. Itsenäisesti. Joo, joo, okei. Joo, no ehkä se voi olla kotitehtäviä, taikka sitten harjoittelen jotakin itse. Oi, oh, joo. Okei, hyvä. Kiitos.
Mä laitan ton Remian tehtävän tuonne alle, niin säilyy nämä mahdolliset aikasanat tuossa, niin voitte käyttää niitä. Onks Mila tai Tao, onko teillä ajatus valmiina, mistä haluatte puhua? Joo, mä haluan kerron de loma tai Ah, vapaapäivä. loma, vapaapäivä tai Lomapäivä. lomapäivä. Okei, joo, ole hyvä. Joo. Tavallisesti lumanen. Yleensä olin lentokentän laungissa. Ja sitten kun saapuin maaran pahan, joo, menin hotellin leipomaan hetkeksi. Ja sitten menin ulos syömään. Ja vierailemaan mielenkiintoisissa paikoissa, museossa ja etsimään jo maisemia ja ottaa paljon valokuvaa. Ja sen jälkeen ja palan takaisin hotelliin leipomaan, nukkumaan. Sitten sama rutiini toinen aamulla, ja kun mä heräsin jo. Mä kirjoitan Ja. tähän, että teen samat rutiinit Samat rutiinit. seuraavana. Joo. Voi olla Seuraa. aamuna tai päivänä. Joo, seuraava aamupäivänä. Joo. Uudestaan. Joo. Mutta se oli hyvä, kun olin lumalla, mutta mä en halua, kun mä heräisin 9 tai 8, koska olin pakko menen aika aamiaisen. Joo, aamiaisen. Tai aamiainen. Aamiaiselle. Aamiaisilla, joo. Ja ehkä onko helpompi sanoa aamupalalle? Aamupalalle, Niin se on ihan. joo. Mä ehkä itse sanoisin aamupalalle. Koska kun mulla on vapaa paikka tai mulla olen lomalle, mä haluan myöhässä, heräsen myöhässä. Late, joo. Joo, nukkua pitkään voisi olla Joo, paras kuva. pitkä, Joo. joo. Joo, ei ole kiva herätä kauhean aikaisin, mutta jos aamupala on, hotelli tarjoaa aamupala, niin sitten on Joo. pakko ennen kuin he sulkevat. Joo, se lukee vaan kello, tavallinen kello on, tai usually, asia 10, kello 10. Mä kirjoitan tähän nyt vaikka näin, että tavallisesti aamupalaa ei saa enää 10 jälkeen. Joo, 10 jälkeen, koska kun mä herään ja kello 9, mun pitää menin suikoon. Pesin hampaat, vaihdan vaatteet, ja sitten onkin puoli tuntia. Ja siihen, niin kuin voi sanoa, että aamutoimin menee puoli tuntia. Esimerkiksi vaikka näin. Joo, kyllä. Kirjoitinko mä oikein, eli kun sä olet, oliko tämä ensimmäinen lause oikein? Ensimmäinen. Tavallisesti lomalla olen
loungessa lentokentällä. Joo, Okei. Finnair, koska Joo. se on, haluamme mennä lounge, koska kun matka on pitkä, se oli hyvä levätä tai Joo. ja levätä loungessa, koska siellä on ruokaa, juomaa. Joo, mä ehkä lisään tähän, että matkalla lomalle, koska se on se, niin kuin se starttivaihe tai se alkuvaihe, niin joo. Joo, siellä on, while waiting for the flight, we Joo, used to go. kun odotamme lentoa. Hyvä. Joo. Okei, kiitos. No vielä olisi, haluatko vielä Tao puhua? Kello on jo 9, mutta sun vuoro on vielä. Saat puhua, jos et ole nukahtanut jo. Joo, eli aikaa, sanonko oikein, eli aikaa pelojen seurasi tiukasta aikatauluja. Sanonko oikein, kun se eli aikaa? Tarkoitatko niin kuin entisaikaan tai aikaisemmin elämässäni tai mitä sä tarkoitat? Eli aikaa, se eli nyt minä elän. Nyt se eli, se aikaisemmin mulla on eli sellaista elämää. Se Joo, loi minä. mä sanoisin ehkä, että Okei. aikaisemmassa elämässäni. Aikaisemmin se on eilen aika, ei ole se aika, Ei aikaisemmissa elämässäni. Minä seurasin tiukasti tai että seurasi tiukasti, onko sanonko oikein, Joo. tiukasti aikatauluja. Joo, mulla oli paljon työtä ja se mihin aikaa pitää mennä ja mihin kanssa pitää tulla takaisin, mihin, siten, mitä, mihin aikaa pitää tapaa meidän ystävien kanssa ja mihin aikaa mennä syömään, mihin aikaa mennä saunaa tai mitä sille suunnitelmallisesti lauantaina, sunnuntaina tai minä päivä pitää tehdä mitä. Silloin minulla oli kiireinen olo, mutta jälkeenpäin ajateltuna niin oli silloin kuin kone, ohjeltu kone. Minä vain elin sitten se kone se ohjelman mukaisesti. Joo, silloin sinä aikana, minä en tajunnut, mutta jälkeenpäin, kun katso taaksepäin, se oli minun oikeasti kone. Joo, ilma, joo, miten sanotaan. Sitten minä joskus myös elin tässä aikaa. Joskus myös olin elänyt sellaista ilmaa aikataulua. Ilmaa kalenteria. Tai kalenterista niin oli tyhjä. Joo. Ja sitten yleensä sitten heräsi luonnollisesti tai voi nukkua pitkään. Ja sitten minä menen aamusivuun kiotamaan. Minä menen kahvilaan kiotamaan aamusivulla. Ilman kiireitä, ilman huolta, ilman murheita. Ja sitten vain sitten se kiotti ylös, mitä minä ajattelin. Sitten se loi minusta tuntuu, että minä olen ihminen, jolla on henki. Jolla on henki tai sielu. Joo. Joo. Aikaisemmassa elämässä, niin toi on niin kuin, sä voit sanoa kyllä niin kuin ennen vanhaan. Oh. Jos ei ole enää välillä myös tapahtuu. Niin. Tai se yritä, I have living that kind of life. Joo, koska Joo. tää on niin kuin, tää on henkilökohtainen ja sitten tämä ennen vanhaan on niin kuin semmoinen yleinen aikajakso jossakin historiassa, niin Joo, kyllä sä juuri. voit itsekin sanoa, että ennen vanhaan mä olin sitä ja mä olin tätä, mutta ehkä tämä on tarkempi
jossa sanot, että aikaisemmassa elämässä mä seurasin tiukasti, niin silloin me niin kuin heti tiedetään, että nyt sä puhut niin kuin omasta historiasta okay. enemmän. Se, mihin aika meni, se meni ystävin, bla, jaa, ja sitten sä teit sen suunnitelmallisesti, ja koko ajan oli vähän kiireinen olo. Ja toi on hieno jälkeenpäin ajateltuna, että mä ajattelen myöhemmin tai tarkastelen sitä asiaa myöhemmin, katson taaksepäin. Olin kuin ohjelmoitu kone ja elin vain kuin kone ohjelman mukaisesti. Sinä aikana en tajunnut, mutta jälkeenpäin, afterwards, jälkeenpäin ymmärsin. Joskus olen elänyt ilman kalenteria. Ja tossa mä nyt kirjoitin tähän, mulla on täällä, olen elänyt, kalenteri on ollut, ja sit mä vaihdoin tähän presenssin, että niin kun herään luonnollisesti, mutta sä voit jatkaa sitä samaa, että tässä voi olla myöskin olen herännyt luonnollisesti. Se vähän riippuu, haluatko sä sanoa, niin kun sä kertoa sitä, että historia ja nykyisyys ja ehkä tulevaisuus. Tai sitten kerrotko sä sellainen yleisen totuuden, että silloin kun sun kalenteri on tyhjä, niin sellaisina aikoina mä herään luonnollisesti. Joo, välillä taas tuli kiire. Tällainen, joo. Joo. Ajanjakso. Joo, menen kahvilaan ilman kiirettä, huolta ja murhetta. Ja sitten sä saat tavallaan sen oman sielun tai spiritin hengen takaisin. Joo. Hei, kiitos. Meni 6 minuuttia yli ajalle, mutta saatiin paljon hyviä aikasanoja. Toivottavasti tuli myös joku uusi käyttötapa tai jotakin joo. näistä Ja, aikasanoista. joo. Ja opettaja, mä haluan vaihdan mun jäseniksi Gimara, mutta minä en löydä, missä mä voin vaihdan. Mä haluan korkea. Okei, joo. Korkea, No. it's increase, I mean higher, a bit higher. Joo, oota, mä voin näyttää vielä tässä lopuksi, jos mä löydän Joo. sen täältä nopeasti, niin koska mä olen tämän profiilin omistaja, niin mä en näe sitä ihan Ah. samalla tavalla kuin te, mutta kun tuossa on toi community, niin Unity, jos okei. mä vaihdan tänne join, Join, okei. niin sit se menee tälle sivulle, missä sä voit. Okei. Eli mä voin laittaa sen tuohon Tuohon. näkyville, niin sit täältä sä voit valita sen pläänin, mitä sä Okei, haluat joo. valita. Joo, Mä laitan sen tuohon joo, chattiin vielä pieni hetki, joo. niin Mä yritän monta kertaa, mutta minä en löytä. Joo, En tuolta sen löytä. pitäisi löytyä, että jos nyt klikkaat sen auki, niin Ah, se okei. varmaan tulee sulle siihen, niin Minäkin saat olla. välillä en löytä nyt. Minäkin ihmetellyt, mitä tämä on ihan Joo. sama juttu. Joo. Ihan. Joo. Miksi vaikea löytää? Niin, se on Joo. Googlen palvelu, eli meillä on kyllä gimara.fi-sivuilla myöskin. Siellä on sellainen linkki, mistä pääsee liittymään tuohon, mutta se on hankala löytää just sen takia, että jos sä olet Joo. jo jäsen, niin sit se ei anna sinulle Niin. samannäköistä näkymää. Joo. Okei, Joo. kiitos opettaja. Mä odotan taas. Odilen ja Joo. odilen. Joo, ja sä voit Niin, kysyä, kiitos jos paljon. et löydä. Joo. Kiitos paljon ja Kiitos. oikein Kiitos, hyvää kiitos viikonloppua kaikille. Kiitos kaikille. opettaja. Okei, Kiitos. hyvää Moi moi. yötä. Hyvä. Joo. Hyvää Kiitos. yötä. Bye-bye. Joo, moi moi. No moi. Tervetuloa.